Suvella on hyvä paikka harrastaa parkouria sen vuoksi, että täällä on semmoista tiettyä betoniestetiikkaa, mitä asumalähiöissä monesti on. Tarkoittaa sitä, että täällä on erilaisia muureja, kaiteita, erilaisia rakenteita pienellä alueella. Semmoisia, jotka näyttää parkouria mielestä houkuttelevalta ja joihin tekee mieli mennä kiipeämään. Mä innostuin parkourista alun perin sen takia, että se näytti jotenkin hirveän vapaalta ja luovalta tavalta liikkua. Siinä ei ollut kilpailua, ei ollut pakko tehdä jotain tietyllä tavalla, eikä ollut kympiliikkeitä, joihin tähdättiin, vaan yritettiin kehittyä itse ja motiivina oli vaan pelkästään se, että on hauska liikkua. Suurin osa liikkeistä on semmoisia, että niitä voi harjoitella ensin jotain vaihetta siitä tai jossain esimerkiksi pienemmillä etäisyyksillä ja sen jälkeen vasta lähtee viemään sitä pitemmälle. Ja se on sillä tavallahan muissakin urheilulajeissa asioita harjoitellaan. Ei voimistilla lähde tekemään jättiläistä ensin, se lähtee heilunnasta liikkeelle. Parkourissa on tietysti mahdotonta toteuttaa semmoisia temppuja, joissa fysiikalla ei tule vastaan. Ja tietysti ihmiskeho on siinä mielessä rajallinen, että äärettömän pitkät hypyt on tietysti mahdotonta. Tai mitä enemmän tulee kokemusta ja mitä enemmän tekee, niin sitä enemmän alkaa ymmärtää, miten paljon ihmiskeho pystyy. Että tavallinen ihminen monesti ajattelee, että keholla ei pysty paljonkaan tekemään, jos ei paljon liiku, mutta mitä enemmän sitä vie sinne äärirajoille, niin sitä enempään pystyy.